Täällä mun kylppärin puolella nämä putkihommat jatkuu. Tuostahan me piikattiin tuo viemärin paikka auki ja kävi sitten toi putkimies laittaa sinne uutta putkea. Ei ihan helpolla lähtenyt, joutui vähän hajottaa. Sai irti nuo vanhat systeemit tuolta. Ja vähän oli putkimiehille kiire, niin mun hommaksi jäi sitten laittaa tonne hiekkaa. Nyt olisi sitten sementtivalua vähän tuohon ja saa tuon tasaiseksi tuosta. Ja täällähän on tää, mikä aikaisemmin otettiin auki, kun mulla silloin uuden vuoden jälkeen jääty nuo putket. Tuolta sisääntulosta se jäätyi. Tässäkin näkyy jo uutta putkihommaa. Ja tännekin vähän sementtiä ja jonkun verran joutuu jättää sitten auki tuosta. Että jos sattuu joskus tulee jotain, niin sitten ei ole niin kova piikkaaminen. Tähän olisi tulossa sitten luultavasti itse tehtyä kaappisysteemiä sitten. Mihin saa sitten tuo lavua istutettua. Tai sitten jos löytyy joku kiva kommuutti ja sitten jatkaa jotenkin tuonne sivulle päin. Tuossa näkyy, mulla on vielä tuo putkelämmityspiuha päällä. Se tulee tuohon ja sitten se on vaan tuolla töpselissä ja se pitää putkea auki sille, että se ei pääse jäätymään. Tässä kesää odotellessa